Hei rakkaat seuraajat, Suhamatti tässä taas. Tänään taas pelataan Elden Ringiä. Viime videossahan mulla oli rangaistuksena joka kuolemasta 10 punnerusta. Ja mä lupasin silloin, että seuraavaan videoon te saatte päättää mikä on mun rangaistus. Ja näitä ehdotuksia tuli huimat 2 kappaletta. Kiitos teille. Ja mikä parasta, niin nämä molemmat ideat oli suhteellisen samanlaiset. Eli toinen ehdotus oli, että mikäli kuolen, niin teen rangaistukseksi 40 kyykkyä. Ja toinen vaihtoehto, jos kuolen, teen 45 kyykkyä. Koska mä olen niin rehti mies, niin tehdään, että molempien ideat pääsevät mukaan tähän uuteen videoon. Eli otetaan niistä keskiarvo. 20 minutes later. 42,5 kyykkyä. Mut hei, eiköhän aloiteta, niin let's go, mä oon valmis kikoilemaan. Iho! Tästä se lähtee. Päivä näytti leppoiselta. Se tuntui ja jopa tuoksui leppoiselta. Mutta kaikkea muuta kuin leppoinen siitä tuli. Mä sanoin, että aika jiisi. Ei mitään hätää. Okei, meillä ei enää yhtään helppiä, mutta nyt vaan ei osuta. Aamen. Yks. Kaks. Okei, on tää aika perseesti. Ei hitto. No, eipä tarvi ainakaan käydä tekee jalkoja salilla. Kiitos sinne. Okei. Mä sanoin, että me pystytään tähän ihan hyvin. Otetaan vaan malttiin. Oh god! Mä unohdin noin! Easy beasy, lemon squeezy. Laista! Kyllä me voitetaan tää. Ei tää niin vaikee. No niin, sit mennään. Juokse vesa, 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 juokse. Oi, oi, kuoli huono väistö. Sä oot aika beast. Hei. Hei. Anteeksi, mulla on... Menetkö pois, kun mä yritän tässä nyt niinku... Legit voittaa. Busy, busy, or just busy? Oh, hei. Who's the last... No niin, kiitos. Ei meillä paljon helttiä, mutta ei me tarvitse. Me selvitään. Malttii vaan, ei mitään, rauha vaan. Kyllä me saadaan tää. Kyllä me saadaan tää. Mä en oikeesti halua kyykkää nimittäin. Ei! Yes. Did it! Hyvä vessa! Nyt kun me ollaan lämmitelty, niin mä oon valmis menee haastaa storybossin, jotka on niinku tän tarinan kannalta oleellisia. Meillä on tosiaan vasta 42,5 kyykkyä mennyt, niin ei meillä mitään hätää ole. Juu! What up, dogi? Ah, shit! Here we go again. Hyvä koira! Vesa! Noni! Noni, mun koirat kuoli. Ei hätää. What? Okei, toi flippas. Oh my. No niin. Ei se ollutkaan niin helppo sitten. Jaha. No tuolta. Jota. Ootas nyt. Oh god! No ois tässä! No ei, no kyllä onnistu. Vesa liikkuu! Oh my god, ne kuollaan. Ihan varmasti. No niin! Yeah, I thought so. Jeesus. 3 days later. Kolmi. Nelkytkaksi ja sen puolikas. Tadää. Oh, eihän mä oon tehnyt kuin vasta 25 kyykkyä, mulla tuntuu nyt. Kyllä se siitä. Iskekää sudet. Vesa roiskii sillä aikaa vähän kauempaa. Vesa! Laita sille! No niin!
onpa sulla hienot. Oh god, älä nyt jaksa! 12 seconds later. 3 weeks later. Kone! Komi! Many months later. 41 42 ja puolikas. Eikä yritä uudestaan. No niin, tule sieltä. Joo, me ollaan nähty tää jo. Juo! Eli mun sudet siinä. Okei. Why are you running? No, pystää vähän kauempana. Se voisi olla ihan... Hei, älä nyt jää siihen. Nyt on hyvä. Ilman voi hyökätä tohon. Nyt. Tää anna sille vaan. Noi! Paista! Hyvä. Pysy siinä. Pysy siinä vaan vesi. Oh god, mä oon vähän jännittää oikeesti. Sama ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Älä hengitä. Juokse! Juokse! Älä kaadu, please! Mene! Ei vittu! Auttia! Ei vittu. Miten mä pääsen ton ohi? Tää ei muuta ärsytä. Tää tehdään näitä pirun kyykkyjä. Okei, me oltiin niinku lähellä tossa, ei mitään. Me pitää vesa vaan. Olla pikkusen varovaisempi ja miettiä, miten me väistetään toi. Väistetään toi yksi liekki juttu. Tää eka vaihe on helppo, mutta tää toka vaihe on ihan. En oo vielä päässyt hiffaa, että mitä pitää tehdä. Ainakin pitää pysyä vaan kaukana. Väistää tää. Tää ei oikeesti ehkä ollut sittenkään ihan hyvä. Ai niin se puolikas. Ei hyveetä päivät. Meni vähän huonosti. Tää ei sinänsä oo vaikee, mutta tässä on nyt nää muutamat kohdat vaan. Noniin. Mulla on vielä koirat kielos, voi vitsi. No ei oo enää. Tällä osaa väistää. Tai easy. Noin. Sit tulee. Yes, come on. Nyt oli hyvä. Joo, pystytään lähellä vaan. Paitsi tässä on tietenkin oleellista olla kauko. On taas pikkusen liian vähän helttiä tähän touhuun. Until! Okei, stay cool. Juokse ihan sairaan kauan. Oh my god. Meillä molemmilla on niin vähän helttiä. Yes. Come on, meni! Nyt tää tunne niin pahalta jotenkin. Mä olin niin lähellä tossa jo. 42. Tässä ei enää mun soija. Nyt ei enää pysy laskuissa, että montako näitä on tehnyt. Tää kyllä motivoi. Huhhuh. Eipä auta pelleillä. Skip. Tästä tykkää. Ah? You like it? Niin, mitä sä oot tän miettinyt? Ui! Ei vitsi, toi nyt meni ihan. No niin, lopeta joo. Oh, näistä. Onko mun mitään? On. Se vaan poksahti! Tää oli tuskaa. Montakohan kyykkyä mä oon tehnyt jo. No en mä vielä paljon tehnyt, mä pystyn tähän lisää. Eiköhän pelata. Oh, this looks nice. Vai että ihan suoalue? Mikä toi on? Oh! Take it easy!
edelleenkin mun mielestä ihan kiva poikka. Vai mitä Vesa? Kristalle saisi näistä. Mites? Ei, mikä tää mesta on? Tää on ihan kamala. Nyt riittää. Vesa on vihainen. Kato! I don't care. Nyt lopetatte sen. Tai taikomisen. Mulla menee oikeesti hermoo. Mulla menee. Yes. Ja tuolla on joku. Enkä nyt. Okei. Okay. Vesa ottaa nyt e-vuoroja. Rasittava. Hei. Älä mene karkuun. Pysytkö paikalla sun? Ui ui. Ui. Mä tapaan sut näin. Mä en jaksa. Olitpas sä paha. Ei enää hevosleikkejä. Lisääntyyks nää jostain? Väistäväs! Ei. Tässä alkaakin vähän palautua. Ei. Mä oon valmis taas kyykkäämään mun kanssa. All aboard! Nyt! Oh, joo! Ui, mä haluan esineen. Kiitos. Ui, nyt oli hyvä. Eipä sieltä tänne. Checkpoint taas. Something fits on this pedestal. Vesa mun! Mä en jaksa otella noita. Eihän sitä nyt turhaan kannata taistella. Tämähän on mukavaa paikkaa. Hei. Oi, oi, oi. Nopeasti mene. Vesa! Tää on ihan tylsä paikka. Te olette tylsiä. Nyt ei muuten saa osua. Boring. Pääses tos pois. Haluaisin kokeilla, että pääses tänne alas. Tää on kyllä typerä. Tais kiitos ehdotuksesta. Mä haluan käydä tuolla. Miten tänne pääsee? Tää on ihan alkumestas. No niin, elikkä. Tuonne pitäisi päästä. Täällä on myös joku luola. Mitä mä en oo löytänyt, joten me löytetään se luola. Luola. Ja se kuoli tosta. Never again! Ei. I know what I'm doing. Missä se on? Where it is? Se on täällä. No, mennään sinne. What? Eka. Ja puoli, ai. Tässä pitäisi olla. Missä se on? Ha! Found it! Täällähän on vähän pimeätä. Jou! Kun mä en näe mitään! No niin, senkin nässä. Tulkaa sieltä. Mikä bossi tää on? Tää on ihan easy. Olis pitää vetää tää aikoi sitten. Johnson! Ai tietysti kaksi? Juu. Nyt mä ymmärsin. Juu! Menkää nyt! Mikä? Too easy. No tää oli ainakin yllätys. Mihin tämä menee? Mä vihaan näitä pimeitä kohtia. Stressaavaa. Me päästiin kun päästiinkin tänne. A few inches later. No tämähän oli pettymys. Mennään pois. Vai? No niin! Näin iso ja näin surkea. Wow. Se käy meille.
Eiköhän tutkita tämä linna nyt sitten. It's okay, Vesa, it's okay. Miks te palvottu häntä? Okei, okay, no niin. Juokse, Vesa, hold on. Eiku, Vesa! No nyt teitä on pikkusen liikaa. Hei! Paljonko teitä on? Ei vitsi, mä juoksin. Moro! En mä jaksa. En mä jaksa. Mennä! Mennä! Hyvä. Ärsyttävää. Ole sinäkin. Mitäs mun täytyis löytää täältä? Toi! Toi sun pitää löytää! Oh no. Ai! Täällä oli... Okei, tonne me ei haluta. Tuonne. Eikö mä tulin täältä? Ui vitsi! Hetkonen. Mistä mä nyt... Se on toi! Tästähän minä pääsen. Täh! Täällä ei oo mitään. Mikä tää pointti on? Mä tapan nää nyt. Mä vaan tiedä miten! Toi oli viimeinen. I feel stupid. No mä oon pelaa tästä samalla. Nyt selvitetään, että mitä mun pitää täällä nyt tehdä. Eli please, älkää jaksa. Käydään kerran vielä katsoa, mitä täällä nyt oli. Vesalla on syyvät! Disgusting creatures, get out of my sight. Taistella. Mene. Ei mä en jaksa nyt joo. Mä en, ei. Moikka. Moi moi. Te ootte ihan uskomattoman. Ei. Vesa nyt. Juo. Noni mä menen nyt tästä alas. Kiitos. Mene nopeasti. Miten tää on näin vaikeeta nyt? En mä löydä tuonne. Ei, tää oli umpikuja. No, mitä mä olin täällä? Wait a minute. Mä olin lähellä. Ai! Lihakset rupee kyllä vähän niinku tottunut tähän. Tää tekee hyvää! Suoraan läpi tuonne. No nyt mä tiedän ihan tismalleen, miten tää toimii. No etkä tiedä! Soulit, tähän mä kuolin. Aha. Anna mä nyt katson, mihin mä menen. Tota, ettei perässä oo ketään. Hyvä. Sitten. Mitä? Tossa on niinku... Noni. Miten mä en oo huomannut tätä? Meni oikeesti joku 40 minuuttia tässä. Finally! Jit. Nyt pääsee ihan varovasti tuo keskelle. Noi. Here we have a rat. We just... Let's do this. Ja heti tämän jälkeen mikistäni loppui akku. Jatkan tämän loppuun duppaamalla itse itseäni. Jaha, mulla on nälkä. Eikä mulla on rinnoksellakaan mitään morusia. Ei ole mitään. Kiitos kun katsoit videon. Voit myös ehdottaa seuraavan rangaistuksen kommenteissa. Moi!